Tears, everything. I felt such an idiot. Good job. Moi kaikki YouTube-käyttäjät. Kun katsotte tämän videon, muistakaa tilata ja tykätä minun videoista. Tällä hetkellä minä on kotona ja minä kuvaan tabletilla tätä videota. Minulla itselläni on tämmönen Samsung Galaxy Tab 4 tabletti. Sillä on hyvä kuvata videoita. Sitten kun minä jatkan tuo serverkuntapistoon, niin minä teen sellaisia My Day-videoita, joita sitten julkaisen tänne YouTubeen. Kiitos kun katsoitte, laitan tämän YouTubeen. Moikka! Very good.